No niin, me ollaan taas back täällä Hexitin maailmassa ja tällä kertaa me ollaan täällä Dungeonissa itse asiassa sisällä. Katsotaas, mitähän täällä on? Umpikuja. Okei. Mitähän mulla on ollut tossa? Tässä on ollut jotain tavaraa näissä. Siinä on ollut paketti, sen mä muistan, buget. Ja laitetaan siihen nyt stone brickseissä, kun ei keksitä mitään muuta. Mä kuulen kastin. Ihan sairaasti eri värisiä puita. Kattokaa. Vihreä. Joo. Vähän jos siisti. Mennään tonne kohta. Ehkä me vielä löydetään täältä sit joskus tonne meidän portaalillekin jotenkin. Tää oli umpikuja. Eiks täällä ei näytä olevan? Tää ei näytä olevan niinku semmonen hirveen iso. Kun näitä on semmosia isompiikin. Ja tästä tää kyllä jatkuu tänne suuntaan. Seuraan nyt vaan tuon pelkkää karttaa. Mä oonko pelkän kartan mukaan tällä hetkellä. Mitä olet siinä? Mitä tää on? Se on bloodwoodia, jotain puuta. Eli jos mä hakkaan tästä yhden blogin, kaatuiskohan se koko roska. Jos mennään tästä läpi, katsotaan mitä täällä. Kuulun meidän mobeja täällä päin. Onko se tässä näin? Mihinköhän mä nyt olla matkalla? Joo, tää vie johki. Hetkone. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Mä tarviin vähän ton netherrackin, kun mä tarviin vähän blokkeja reppuun, niin mä otan nyt tästä nopeesti. Koska netherrackki on niin sairaan nopeeta hakkaa, niin otetaan sitten nyt tosta tollanen stäkki. Vielä yksi. Noin. Siinä on stäkki netherrackiäkin ihan vaan varmuuden vuoksi. Meillä on hakattu yhtään glowstonea vielä, mutta kyllä me sitten nyt kerätään täällä hakkaamaan. Esim. Vaikka tuolla... Aitoi joku glowstone tuon naamaneensa. Oi, toi ääni mulla räjähti tärykalvot ja ai saakeli, ne tykittää kaikki kolme samaan aikaan. Nyt on matsi päällä. Joo, tervetuloa haastamaan. Tää oli ihan easy. Ei täällä ole mitään chance. Niillä on spawnerit tuossa noin, oisko? Oi saakeli, kun tuli tuo ihminen lakipiikki. Kumminkin mä kuolen tänne vielä, mä en yhtä ihmettelis. Pistän paskaks toi tosta. Mistä mihkä tarvita. Täällä on niitä uusiksi, kun me niitä tarvitaan. Käydäs nyt kattoo, mitä täällä on. Hui, hyppäsin melkein tosta ohitteen. mitä nää on? Jotain sieni. Mä en kyllä yhtään lukenut mitä siihen luki, mä vaan katsoin mitä se oli. Makes sense, tossa ei ole mitään järkeä mitä mä just sanoin taas vaihteeksi. Katsotaan, mennään tästä näin nyt tänne. Tohon noin. Tää on niin jäätävää, mä en osaa laittaa näissä blokkeja maahan sillä, mitä noin jo. Imppejä. Hei, näähän on jostain tuttuja, olisiko FTV? Mitäs droppas? Mä oon mun ihan varmuuden vuoksi noita olta. Lisää impeä. Mitä ne droppaa? Tää on ihan ihme kama. Ramp imp hide. Eiku rav. Mulla ei tuu tänään oikeesti mistä pitää lukea tai puhua, niin se ei tuu yhtään mitään, mä sönkötän vaan ja mä en pysty edes lukee englantia enkä suomea enkä mitään, tästä ei tuu yhtään mitään. Käydään nyt täällä katsoa mitä täällä on. Tässä kautta nopeimmista hyppi. Seinästä läpi. Hei, siinä on sit glowstonea.
Kuulen taas multa vähän mobea tosta noin. Tätä tästä mukaan, tätä me tarvitaankin rakenteluihin. Tai johonkin tavaraa, en mä tiedä mitä me täällä vielä tehdään. Mä en sitä hirveesti tee rakentelutyyppiä, mä vaan tykkään enemmän seikkailla tässä. Tässä modeissa ja kaikissa modeissa kuin Minecraftissa. Niin mä just sanoin, että tästä ei yhtään mitään, kun mä koitan puhua. Niin. Mä en mikään hirveän hyvä rakentaa Minecraftissa, että no yleensä järkyttävän rumia ne mun rakennukset ja muutenkin. Tuolla on siitä puita! Mennäänkö sinne? Mennään sinne. Hyppi. Älä kuulu loppuun, kiitos. Siitä vähän woodia messi. Mitä siinä kestää näin kauan hakkaisi? Mikä siinä on se potash apple usake? Mä aina näytän mihin sua käytetään, en mä halua tietää. Siinä on taas noita. Onks nää niinku, käyks nää kimppuu itsestään? Ne juoksee karkuun. Oi, mä heitin sen järveen vaimas. Ei pelota. Siihen kuoli. Noin. Kanen, täällä on taas jotain tällaisia. Voi papu! Se oli ans. Pystytään nyt kerää jotenkin. Ne on vaan tollasii niinku pommeja. Ja toi ei enää akroo muu jostain syystä. Mä lahjoitan nyt kaikista. Tekeekö ne mun lämää? Okei, ne tekee mun lämää, niin ne on ansoja. Glowstone lisä, jes. Paljon meillä on tätä? Meillä on sitä 64 vähän ylittää. Tää on ihan jännä mestä tää netteri. Meidän pitäis vielä päästä endiin ja saada kaikkea hullukamaa. Ehkä ruvetaan modejakin väsäämään ja kaikkea pitäis tehdä, mutta ei vaan riitä aika. Hoho. Miks mä tein to? Minkä takia mä koitin hyppää tosta noin? Ai. Au. Mitä on tuo? Mä en tiedä, haluaisin mä mennä ottaa sen tosta. Se on heat sandia, eli jos mä kävelen... Hei tässä mitä haittaa olla. Mutta jos mä kävelen sitä, niin se rupee silleen... Mitä tää? Tää on jotain pilveä. Jotain sieniä taas vaihteeksi. Hakkaa sieltä Minecraftista, saa nausea. Näin se menee. Se kyllä menee aika nopeasti rikkeen siinä. Hei, siinä on sinistäkin. Mitähän tässä on? Nausea kans. Mä jotain pilveä täällä. Mitä mä heitän pois? Emerald Shard. Koko juttu vai rikkeetään sienet koti? Noin. Tää on tästäkin vielä nää puut messi. Tässä on se puu, missä joo, tässä on niitä omenoita. En yhtään tiedä mitä... Kirjoittakaa mun tässä kommentteihin, mitä noilla valkoisilla omenilla tekee. Tästä taas mä en rupee sönkkää taas jotain tässä. Mitä olette te? Mitä mä heitän pois? 30 nuggetit. Stingberry bush. A little bit evil, hit like a truck. Okei. Okay. Ja niissä jotain... Mitä mä heitän nyt pois? En mä heitä mitään pois, laitamme tänne. Noi voi laittaa tänne. Sitten meidän pilvet. Noin.
Niin mitä te olette? Te olette Stingberry. Besti Stingberry. Kyllä. Sitä mä meinasin. Otan tästä nyt näistä messi. En tiedä, vaikka niin jotain kivaa keksis. Koska mun tuuri mä jättäis just kaikki arvokkaimmat tavarat tänne. Sitten olette silleen, miksi sä jätit ne sinne? Sitten mä niinku alan kans huutaa silleen, että en mä tienny. Ja sitten olette silleen. Kaikkea. Mun pitää tehdä kohta uudet Featherfalling Boots. Mikä nää on? Cloud Boots. Mun pitää tehdä uudet pilvikengät. Koska nää menee kohta rikki. Siitä hakataan tätä valkoista puuta. Tää oli hienon näköistä. Noin. Tää on kyllä kätevä tää modi. Minä arvostan tätä. Säästää niin paljon aikaa. Noin, sä oot jo 31 tossa ajassa. Tota mä en hakka, toisin räjähtävä. Ja missäköhän päin se meidän portaali on? Seurataan vaan noita punaisia pisteitä. Eli tähän suuntaan. tossa ylhäällä. Siinä on se meidän. Mikä se on? Portaali. Käydäs. Onkohan täällä maan alla jotain netherissä? Ei siellä ole mitään, ei mennä sinne. Tästä mä en vaan halunnut mennä sinne. Otetaan vielä tota quartziakin vähän messiin. Ei se sit mitään haittaa. Siis saa aika paljon expaakin. Ainakin normi Minecraftissa saa, mut kun mulla on niin paljon expaa, niin saattaa tulla sille vähän hitaammin. Mutta tästä on ihan hienoja blokkeja. Mä en tiedä, tarvi sitäkin johonkin noihin modeihin tässä tai jotain. Meillä on sitä nyt 25. Tähän tarvitsisi periaatteessa olla Fortune. Meillä ei ole Fortune. Fortune 3, kun mättäisi tohon noin ja alkaisi hakkaa, niin se olisi aika hyvä. Sitä tulisi ihan järkyttävästi. Ja siinä on taas tollanen kiva spideri. Noniin, mä oon taas täällä portaali, se on hyvä. Elikkä nyt me voidaan ihan rauhassa mennä vielä tänne. Tossa on tota ihmeen juttu, mitä meillä oli silloin joskus FTBssä, sen mä muistan. Mitä on? Tää on ihan sairaan siistin näköistä. Blightberry. Täällä on niinku erilaisia näitä marjoja näköjään täällä netherissä kuin tuo normimaailmassa. Pystynkö mä silti laittamaan näitä tuon normimaailmassa periaatteessa silleen kasvamaan? Vähän olisi siistiä tai netheri viljelmiä vetää tuo normimaassa. Maassa maailmassa. Anyway. Joo. Paskaks vaan joku juttu. Ai se ampulkka. Kuuli semmonen kästi näin niinku se sampun se tulipallo, mutta ei se näköjään ampulkka. Saatiks me niitä paljon? 29. Nyt mä taisin, mikä tosta puuttuu. Sitten puuttuu ruoka. Tähän se tykittää. Mä voin näyttää teille, miten sniputetaan toi kästi tuolta taivaalta alas. Se on yksi shotti. Se on tästä näin puto. Katokaa. Kuka ties? Kuka sana? Minä. Se on jännä, kun noi pigmentit ainakin tuossa normi Minecraftissa, jossa kerran mättää, niin eikö ne seuraa sua niinku silleen ikuisesti, että ne tossa on tollanen. Mä en tiedä, haluaks mä mennä ihan se lähelle. Okei, se tulee mun lähelle. Ei siinä. Mitä se droppas? Voi paska, pieniä noita spidereita. On ihan easy. Oh, meni kaksi yhdellä panoksella. Ja näistä saa näitä flame stringejä. Mä en muista yhtään, mihin näitä tarvitti. Muuta kuin näihin. Mä nyt tossa... Siinä FTBs, minkä meillä oli silloin, sinne tarvitti johonkin ihme juttu. Mä en yhtään muista mihin. Mitäs mä liekitän sut? No nyt ne astu mulle taas vihaisia. No joo. Hei, tässä on tällainen... Mikä tää on? Aa, tää on periaatteessa... Joo. Joo, tää on tää. Joo, mutta ei mennä nyt tähän. Täällä ei ollut viimeiskään mitään hirveen hienoa. Oho, sä meni kevyesti rikki. Täällä on kyllä näitä Big Maneja ainakin silleen. Vaikka muillakin jakaa. Ei, ne ei enää sulle vihasi vieläkään. Tää siis... Joo. Mä näytän teille uudestaan sniputuksen, kun tää on tällainen taitolaji. Noni, mennään tähän milliin ampumaan ja... Ammutaan toikin tuolta kilometrin päästä, että... No, siinä vasta harjoiteltiin, että... Mitä pikkuspaireet tulee vielä, okei.
Helvetä paljon yhtä lämää. Mikä mua ampu? Nyt mä kuulen... Kato! Terve! Mikä täällä tollaista ääntä pitää? Että ainakaan te. Mähän näyttö ihan pääkin tuossa näytössä, koitan katsoa tonne kauas. Mitä siellä liikkuu tai mistä ääni kuuluu, mutta ei näe mitään. Joo. Siitä oli vähän trickshottia teille. MV2 style. Eiks nää arvet yltä tonne asti? Just putoo tos niinku. No, spreijataan sinne niinku. Noni, ylttihän se. Hyvä. Mikä olet sinä? Sinä olet. Sinä olet kans joku ihme. Joku puska. Siis niinku tota on toi impi tuolta. No ihan. Täällä on kaikki ihan siistiä, mutta tähän ei riitä kyllä millään toi vartin jakso. Nyt kyllä mennyt ylttä varttikin jo sopivasti. Mennään sinne Nether-portaalille. Mä en tiedä yhtään, miten mä pääsin tästä näin alas. Tää oli itse asiassa aika paska idea. Me joudutaan nyt mennä täältä. Hui! Ei! Ette vedä... Oi! Otin melkein tuo. Sinne kun oltais pudottu, niin se olisi ollut siinä. Ei järjestä. Oltaisko mä päästy hengissä? Mä haluan nopeasti käydä kurkkaamassa nyt ihan, että... Oltais me itse ehkä tonne päästy. Me hypätään sinne. Hyvä kun on nää cloud bootsit, niin näillä on hyvä mennä. Mutta me aletaan lopettaa tämän jaksoa heti kun mä pääsen tonne portaalille, jos mä joskus pääsen sinne jotenkin. Tää ei oo se portaali, eiks vaan? Tästä taisi olla hyvä. Se on... Missähän se on? Täällä. Hyvä. Nyt mä olen siinä portaalilla. Eli tällaista tavaraa tällä kertaa täältä Netheristä. Missä se portaali on? Ahaa, me ollaan siis väärällä merkillä. Ei, se on täällä. Hyvä, mä jo säikähin, että niinku, et... Huhhuh, tänne eksyi niin helposti, varsinkin mä en saa laittaa noita... Tai mä osasin laittaa semmosia jotenkin, meni silleen ihan mä... Ihan vidon toi... Markkeri vai mikä se on? Ja mua väsittää ihan sairaasti. Niin haukututtaa. Ja silleen, noni, spawnattiin vielä meidän kotiin. Ihme, mikä tuolla? Mikä olet siinä? Hei, Enderman! Mulla on vähän velkoja. Voi paska. Nyt se kohta tulee tuolta jostain ja... Se on kyllä yksi hitti siihen, niin se kuolee vai olisiko jotain... Kaksi. No ja sit... En ole saanutkaan tappaa sitä Endermania. Okei, mutta tällainen jakso tällä kertaa. Toivottavasti piditte, jos piditte jaksosta, muistakaa tykätä, liket motivoi mua ja teidän kommentit tekemään lisää näitä videoita teille. Ei mulla muuta, me nähdään ensi jaksossa, olisi vaan... Morjes!